perässä, en tiedä, Lifein varmasti oli luotu pari. Perässä me tein liikkuvaa in 965, it's 30221. Olen sitten vuonna 1905 H3021. 6 persoa 480 kilogrammaa. 6 henkilöä 480 kilogrammaa. Teit paikki vai spesiaat menteen vai on se on noin diskreettis? Tarkasti kivän syyttäen yhdottuu, oteks sen tänne geografiikan toimista? That's...